Sata. Prilozi. Adverbeja. Već jednom, još nikada. Jo kerran, ei koskaan. Jeste li već jednom bili u Berliinu? Oletteko jo kerran olleet Berliinissä? Ne, još nikada. En koskaan. Netko, nitko. Joku, ei kukaan. Poznajete li nekoga ovdje? Tunnetteko täältä jonkun? Ne, ne poznajem nikoga ovdje. En tunne täältä ketään. Još, ne više. Vielä, ei enää. Ostajete li još dugo ovdje? Jäättekö vielä pitkäksi aikaa tänne? Ne, ne ostajem više dugo ovdje. En jää enää pitkäksi aikaa tänne. Još nešto, ništa više. Vielä jotain, ei enää mitään. Želite li još nešto popiti? Haluatteko juoda vielä jotain? Ne, ne želim više ništa. En halua enää mitään. Već nešto, još ništa. Jotain, ei mitään. Jeste li već nešto jeli? Oletteko jo syöneet jotain? Ne, još ništa nisam jeo. Jela. En ole syönyt vielä mitään. Još netko. Više nitko. Vielä joku, ei enää kukaan. Želi li još netko kavu? Haluaisiko joku vielä kahvia? Ne, više nitko. Ei enää kukaan.